se pahin asia kaikista. Perkele. Ai mikä? No se, että ruoan tai yleensäkin jonkun, mitä on valmistanut, pitää antaa vetäytyä. Frutti di mare. Mutta joo, mikäs tässä, odotellaan vielä hetki. Niin jatketaan. Do you know how to open the Whispering Door? I told you, I know everything about the castle. For some reason, that door is special. Only two people can open it. Balgruuf and Farangar, the court wizard. Huh. How you get it from them is up to you. Nobody would notice if Farangar went missing, I promise. Often the key to the Whispering Door, okay. Well, I am a thief. Muun muassa. So, nothing to it. Mennäänkö ekalla? Nice! Nice. Need something? Ei täs mit. Nappasi se sieltä helemaalta. Tai jostakin. In any case. Di-di-di-di. Täällähän on Ebony Blade. Admonition against Ebony. Beware this blade, it is. Hope that the only people having access to this room should be Jarl of Whiterun and his trusted wizard. If anyone else is reading this, please understand the magnitude of your folly. Turn around and never even speak of this room or display it to anyone. It has corrupted and perverted the desires of great men and women, yet its power is without equal to kill while your victim smiles at you. Only a Daedra most foul could have concocted such a malevolent and twisted weapon. But it appears that all who wield it end up with the crazed eyes of those wild men who roam the hills, shattering with rabbits. Huh. It is not to be trifled with. Not even the hottest fires of Mount Doom or the Skyforge could melt it. Indeed, the coals themselves seemed to cool when it was placed within. We cannot destroy it, and we would not have it fall into hands of our enemies, so we keep it hidden, dark and deep within Dragonreach, never to be used. Woe be to any who choose to take it. Huh. Okay. Excellent work. Nice. Now, I trust you're sharp enough to see that the sword doesn't match the description of the ebony blade you may know. Indeed. It has languished too long outside the winds of alliance and betrayal. Mm-hmm. To return to its past glory, it must first drink the blood of deceit. Pause. Your world is admirably seeped in lies and inclinations. My blade is a darling leech that feeds on deceptions and nourishes its master. Joo, toi on kyllä hyvin kiehtova teema. Seek out those closest to you. The final pluck of their misguided heartstrings will accompany my blade in the song of your grandeur. Grandeur. Whispering Door completed. Siis käytännössä se vaan haettiin täältä. Ja nyt kun mennään kahtomaan. Ebony Blade, absorb a life essence of your foes strengthened by the blood of deceit. Niin, käytännössä, jos ottaa vaikka jonkun followerin, jota ei halua itsellä pitää, ja sitten sen ottaa tällä hengiltä, niin tästä tulee vahvempi tästä miekasta. Esimerkiksi. No joo, tuli vaan nyt haettua talteen, mä käyn viemässä sen koristeeksi ihteleen, mä sillä aion tehdä mitään. No way. Kari. Mene. Väistä. Joo, väistä. Ole hyvä. Siinä se karvonen persis.
Pitäisiköhän sieltä laittaa vaikka se ovi vielä kiinni. Tuppa pois sieltä. Tule, tule. Tule tänne. Vieltä. Koiralle. Voi sitä kissuillekin vieltä. Kasits. Joo. Mennään. Mene. Niinku, häistä. Mennäkö. Perhanan perunsakit. Mä. Yes. Ja siis kaikkein wow-eisin harmillisintahan on, että Jarlin ja sitten tämän pojankoltin ja sen juttu jää käytännössä kesken nyt. You. You know the Whispering Lady, don't you? Indeed. I can tell. Indeed I do. Sitten se oli, sen verran mä muistan, että Riftenin lähettyvillä on. On. Hei, nyt kun ollaan täällä, niin käy hakemassa Disenchantti. Ei kun Enchantti. No kuitenkin. Skilli talteen siitä kilivästä. Joo, kyllä. Just näin. Vanguard Blade Boots. Hei! Moi! Laitetaan Resist Frost ja Fire siihen itsellekin. Black Soul Gem. 37 ja 46. Hell yeah! Nice! Silver Ring. Siihen vaikka... Vaikka heavy armoria... destruction... 16 ja 16. No, kyllä se on ihan hyvä aloitus. Minkä voi laittaa käyttöön, koska muistaakseni ihan mulla nyt ei ollut mitään sen suurempia, ihmeellisimpiä sormuksia. Ei oo. Okei. Okay. Elikkä tuo. Matsika 50 points, conjuration spell 25 less, health and stamina regenerate 75% slower. No hei. No hei. Do the gassy dance, drop! Niin, mennään tuommoisilla geareilla nyt. Ja tosiaankin muistan, että suurin piirtein ensinnä sinne Rifteniin asti. Jessellä menisi varmaan hermot, jos se pitäisi taas sen mulle kertoa, että missä se on, koska se on mulle sen ainakin 5 kertaa kertonut, koska Skyrim, tässä oli toi. Että missä se on, ja joka kerta, kun se on minut ohjannut, että ei, kun se on tuolla, niin mä oon lähtenyt väärään suuntaan. Ei, kun se on tuolla, oon lähtenyt väärään suuntaan. Huomatteko, mihin tämä johtaa? No ei ainakaan siihen, että minä löysin perille ensimmäisen 5 minuutin aikana. Joo. Ai niin, mä oisin voinut sen miekan nyt ensin vie kotiin, mutta no, lähdetään nyt hoitamaan. Hommia. Hommat hoittu. Viimeinen Daedric questline. Kyllä. Sitten mä oon kaikki ne tehen. Sitten voidaankin lähteä niin. Päätarinaa viemään alusta loppuun, sitten ei siinä sen kummempi. Muistaisinkohan mä, jos mä en lunta. Tuolla suunnalla. Lähdetään kokkeelle. Toivon mukaan mä muistan nyt vihdoin ja viimein. Ja se vaan pyörittelee siellä päätä, jos se nyt kahtoisi joku, että näin. Mitenkäänpä. Mä en tiedä. We will learn soon enough. Mikähän kivenmurikka täällä oli? Siellä on lohikäärme seinäkin. Indeed. Sen takia täällä tykännyt ollakin kuule reilu 10 vuotta. Ei, kun itse asiassa kohta tasan 10 vuotta tähän peliin nyt on ollut, niin ei ihan vielä, mutta kohta. Joo, olkoot mikään kivi haluaa. Lohikäärmeseinä. Why not? Sieltä saa jää joku uusi shoutti. Shout them about. Fox. Ei mitään se kummempaa onneksi. Joo, täältä me kierretään tuonne. Kevästään hakkeen, kun se kerta noin lähellä nyt on.
tiedä, vaikka olisi joku hyvä tavu johonkin hyvään huutoon, mitä on tykännyt käyttää. Ah, täältä. Tuleeko täällä ei voi tulla. Voiko? First. Tuski. Ainakin tietää, että täällä ei ole turvallinen liikku. Oliko täällä niitä ihme noitia? Mitäs ne nyt? Niitä näyttäisi siltä. Niitä Hagraveneitä. Okei. Okay. What happened to you? Lost Tongue Overlook. Vittu, mikä nimi? Lost Tongue. Moi! Ei paljon valittanut. Joo. No, tässä autelussa voidaan käydä kahtoa, että mikä täällä. Fear, dismay. Aha, okei. Okay. Sekunnus. Nether Lich. Lich. What is that? Siellä on ruin. Missä olet? Missä olette kasvitit? Sieltä tulla. Kestää. Puljat. Tullut tämmöisenkin lentävä käsilaukku. Yli kasvanut sisämisko. Poltti sinun siipäsi. Hoilaanko minä? Hyvä karju. Tukkaa. Incoming. Oh, ei tukkaa. Close call. Oi, shokki. Sylliä se pus. Dear Lord. Fight fire with ice. Hyvä karju. Tankkaa. Tankkaa! You will die! Nice! Kiitos. Jälleen lovi kärmi. Why thank you? Toinenkin yökkäinen. Jaa, kyllä, kyllä. Voitanko siis? Vähän se meni nyt sidetrackin puolelle, jos minulta kysytään, että piti lähteä mehtästämään. Mikä se nyt on? Örkkien semmoista strongholdia, mutta no, käyty yksi lohikärme ottaa ja shoutti hakkeen. No, näitä sattuu. Sattuu ja tapahtuu. Voi please, tulispa semmonen strongholdin kuva jossakin kompassini, ai että. Olisin tyytyväinen, että meninkö kerrankin jopa oikeaan suuntaan. I doubt. Saattaa olla, että pitää kohta kahtua suosiolla, että missä se on, niin menee sitten oikeaan suuntaan. Ei mene niin liikaa aikaa hukkaan, hello? Oh my lord, tuu pitää! Kari. Oh, mikä meisseliä lyönti. Hot damn. Meisseli heilun. Whoop. Pikkusen isompi pudotus. Pidempi, mitä mä osasin arvioi. Crystal Drift. Aha, niin. The fucker is this? Skills.
Burn! Ja. Tämä ei kyllä näytä tutulta. Tämä näyttää älyttömän hienolta, mutta ei tämä näytä tutulta, että täällä suunnalla se olisi ollut kyllä. Come in, bear! Bouncing here and there and everywhere. Tuukko nää kimppu? You fucking really? Tuu. Näin se tuu, olokot. Orkki Stronghold. Logo tuli kompassiin. Is this the right way? Fucking come time for a game of burning burgers. A nyt lopeta. Mikä pelastus. Never again. Never forget you. Spaghetti. Hot damn. Vielä menen ehkä oikeaan suuntaan, niin tämäpä yllättävä. Ehkä olen jopa oppinut jotakin. Niistä miljoonasta yhdestä kerrasta, kun Jesse koitti opastaa, että hei tuonne suuntaan. Oh my fucking spiders, really? Mikä vitun nilikkakivi siinä oli? Spooders. Yes. Mitä te tanssitte? Dance, motherfucker. Yes, please. En mä niiltä nyt kerralla mitään. Kyllä. Kyllä se taitaa olla tämä. No niin. The giant. Oit what? Nyt kohta käy, nyt tulee rumpua, jos ei tapeta sitä just nyt. Oi. Nää. I like to stay. I help. We need nothing from outside. Yamars will provide for us. Nani? You know we are doomed if we do not do something. Niin, tän on tehtävä jotain. Luottakaa pääsankariin. Really? Shade. Fine. It's your neck. Can I come in? What's going on here? Our tribe suffers and we need help. Our chief Yamars was once a strong and proud warrior. Warrior. Strong. So our tribe is weak. The giants sense this and intrude on our territory. Now they assault our very home. Yamars refuses help. But I sense that he may be just. What can I do? What can I do for you? Stay inside the walls. We cannot leave. I must petition Malakath for relief. This curse must be lifted. Cannot travel to Malakath's shrine. The ritual must be done here, and I do not have the materials I need. Yeah. I beg of you, can you bring me Troll Fat and a Daedra Heart? I have no wish to depend on a stranger, but I have the choice. Mä voin minä ne kotua käydä hakke. The cursed tribe. Please hurry. We are counting on you. Okay. Ei ihan vielä kuitenkaan. En tiedä, tulenko vielä tänään palaamaan ruutuun vai en. En mä usko itse asiassa. Jätetään tähän cliffhangeri. Voi sitten leikata ja yhdistellä tulevaisuudessa näitä tarkemmin videoiksi, mutta tosiaan nyt en mä tänään tämä enempää tai tykitelläkään. Ihan sopiva nyt tähän lopetella ja seuraavalla kerralla sitten jatkaa Skyrim pelaamista. Skyrim. Moi. Niin.
Vähän sen piti alkuun testata, että toimiiko tämä. Vähän sen mennäisi alkaa lagittamaan jostain syystä, mutta kyllä se pitäisi toimia. Tämä halusi, että mä tuon sille mitkä tavarat. Troll Fat and Daedra Heart. Todennäköisesti multa molemmat löytyy täältä kootua. Olen aika varma, mulla on sen verran paljon kaikkia mahdollista. Terve, moi! Paljon kaikkia mahdollista. Joo, mä tuossa äskettäin kokeilin jo aloittaa, mutta tapahtui se samainen ihmeellinen mysteeriprobleema, että sanoi, että preview-ikkuna sanoi, että striimi on päällä. Mutta sitten kun mä menin ääniä tarkistamaan, niin Twitchin puolella ei näkynyt mitään. Ja monesti kokeili päivittää sivua, eikä vieläkään mitään. Totesi sitten, että ne oletat, että odotetaan alusta. Alusta on hyvä ala. Jyrkinä, moi. Daedra Heart. Eikä mulla oo. Okei. Okay. Ja sitten Trollfatti. Tätä on vaikka tuomar. Daedra Heart. God damn it, kun mulla ei olekaan semmoista. Löytyisiköhän ehkä vielä tuolta Maroons Daegonin Shrineilta. Traileri ehkä nyt tsekkaa, se oli kyllä aika herkku. Häh? Behind there. Let's see. I have a letter here from Quintus Navale in Windhelm. Aha. He said it was urgent. Okay. Looks like that's it. Got to go. Jännä, missä sä olit piilossa. Missä sä muuten olit piilossa? Suoraan tämän tulopan takana. Mutta joo, se oli kyllä aika vitsi herkku se traileri. Mä oon monta monitusta kertaa sen kahtunut ja pyörittänyt sitä mielessä ja analysoinut ja vaikka ja mitä. Tosi hyvä. Tosi perhanan hyvä kyllä. Poitia. Missähän se oli? Shrine of Azur? I don't remember. Mietin, että siellä saattaisi olla ehkä Daedra Heart. Mahdollista käydä nippasemassa. Onko se, eikö toi ole edelleen Azur? Tai sitten College of Winterholdissa. Diskossa jo sanoinkin, että en olisi ollut ihmeessä, jos tänään ilmestyisi hyperreaktiovideotupe. Mutta traileri ei. Ei hittavaa. Se oli kyllä niin hyvä. Holy shit. Kyllä mä sitä mietinkin, että mä sen jossain vaiheessa ehdottomasti kyllä otan. Ja siitä jään videossa ääneen pohdiskelemaan erinäisistä asioista, mitä huomasi. Ja heille, ketkä ei tiedä, niin nyt sitten katsoo videota tai mitä ikinä. Mistä ne puhuu? Final Fantasy 16. So good. Shrine of Perite. Hetkinen. Siis se oli jossakin lumisella vuorella, sen verran mä kyllä muistan. Mutta missä? No perkele. Loko, missä haluaa. Mä käyn kokeilemaan, olisiko täällä myytävänä tai olisiko Archmagein siellä. Siellä huoneessa. Oli kyllä aika makoinen FF16-traileri, kyllä kun sen aamulla ensimmäisenä rupesi kahtumaan, kun koneen oli avannut. Holy shit, että oli herkullinen. Ai. En mä nyt ole tekeä yhtään enempää kuin vähintäänkin aiheutti hypetystä ja nosti hymyn huulille, että miten, minkälainen fiilis siinä oli saatu aikaan ja kaikki. Siis se oli niin. Se traileri oli kerrankin semmonen, että se otti aikaa. Ja se kertoi. Se kertoi hyvin isolla volyymilla, kun se otti aikaa niin erinäisistä asioista. Se lupaa hyvää. Eka traileri lupaa näin paljon hyvää, niin
nyt on kiinnitetty huomiota varmasti tarinan kerrontaan paljon paremmin. What will you take a look at some of my merchandise and we'll see what oh hell yes. Annapa tuokin. Give my regards to Carlisle. Hey, hey, hey. Skyrim. Yes, se oli siinä. Tavaroiden hakemiskuesti toistaiseksi. Tuo. Yes, let's go. Mutta joo, on suunnitteilla tehdä kyseisestä trailerista semmoinen in-depth. Mitä ajatuksia ynnä muuta se herätti. Moi! I will stay right here and wait for you to bring me the... Here are the gets. Excellent. Excellent gets. You must come with me. You'll become a part of this. You must be present for the ritual. Okay. Observe Adup's ritual. All right. Päästivät meidät käymään täällä Örkkilandiassa. Voiko se sanoa tuolla vaikka? Kahtotaan, että mikä rituaali, mikä homma menneellä. Viimeinen tosiaan Daedric Questline, mitä mä haluuttaisin, niin kaikki mahdolliset on jo tehnyt. Ja kyllähän se pitää paikkansa, että turhaan sitä on monta kertaa varmista. Sitten pääsee tosiaan päätarinan hoitaa alusta loppuun asti. Morosilpuri. Mikä se oli? Turkleksissa. Shredder! Doing nothing will not grant our tribe relief from this curse. We must try. We must. Fine. Let's get this over with. No niin. Let's do this. Leroy! Hop, mamma hei. Who are you? Ei sinä ei ollut kukka, sinä oli vaan armorit. We Kashyyyk welcome you. You pathetic weakling. What's that? Malakath has heard my pleas. He speaks to us. On selkä. No niin, moro. Mainihinkin tuossa, että tarkoitus on itse ottaa ja tehdä semmoinen in-depth video traileriin liittyen, koska se oli niin hyvin otti aikaa kaikelle, mitä se näytti tarinallisesti, niin se eka traileri on tommonen, niin se kertoo isolla volyymilla, että nyt ollaan otettu ja huomioitu asioita, että mitä me tehdään seuraavalla FFllä. Holy shit. En tiedä kuinka monesti on kahtunut. Varmaan 16 kertaa. Ei riitä. Mutta joo, in-depth videon haluaa tehdä, missä käy läpi asioita, mitä itsellä herätti. Ynnä muuta. Jossain vaiheessa kyllä. Viikonloppua. This is all your fault, you know. I'm stuck fighting a giant now, thanks to you. So you're going to help me. You're going with me, and you're going to make sure I don't have any trouble reaching that giant. Toki joo. En pätkää kautta sinusta komedia-arvoa. Okay. What do you want me to do? This giant, it's not the only thing in Fallowstone Cave. Getting to it isn't going to be easy. You're going to clear a path to the giant so I can conserve my strength. I'll make sure you're paid for it. No, okay. So you meet me at Fallowstone Cave, and I'll get this over with. I can have my tribe back, and you can leave us alone. Leave me alone. No mene päkkiä. Juoks äkkiä. Twitch tökki taas. Vaikutti kyllä mielenkiintoiselta ton trailerin perusteella. Aivan huippu. Siis kyllä jo itsekin tykkäsin. Monta monituista kertaa tuli katseltua. Hetkinen, mihin sä halusit tämän meihin? Fallowstone Cave. Fallowstone Cave. Tuolla. Ha. No mennäänpä tuosta.
Helvetin isot P, helvetin siistejä, kyllä. Mikähän se olikaan? En muista itsekään nyt tähän hätään, että millä tota, niin, niitä nyt kutsuttiin, mutta ai että kyllä vaikutti vähintäänkin herkulliselle. Hello? Hello? Hevonenkin tuli tappu. Holy shit. Pois vai? Ah, mä en kyllä paljon kereen. Theorycraftingin ehdottomasti, jos sieltä jotain herää mieleen, niin kaikki tommoset, ne on kiehtovia kahtua ja niitä on myöskin hauska tehdä ja pohtia tota, niin katsojien kanssa sitten. Sen on itse kyllä huomannut, että se on tosi kivaa ollut. Eikä todellakaan missään vaiheessa ikinä yhden yhtä sekuntia ole ollut pääpointtina se, että haluan löytää jonkun tietyn oikean vastauksen kautta arvauksen johonkin asiaan, että haa, tämä muuten pitikin paikkansa. Ei todellakaan. Niitä on mukava pohdiskella ja samalla hypettää ja myöskin pitää intoa yllä. Pitää mielenkiintoa yllä sillä, että kyselee ja sitten kun selviää, mitä jotkin asiat oikeasti on, niin sitten jos ylittää vielä ne omatkin aavistukset, niin se on vielä parempaa. Tai tietty, jos sieltä jotakin niin kuin hoksaa, että hei, tämähän nyt pitikin paikkaansa, niin mikä ettei. Mutta niitä on hyvinkin hauska semmoisia ottaa keskusteluaiheena ja spekuloida. Isolla S:llä. Harvoin kyllä traileri noin nappaa enää nykyään. Joo, mä tykkäsin myös, että miten se nimenomaan se edelleen piti sen oman tapaisen rauhallisuuden siinä, että se ei hopulla kertonut jotakin, vaan pitemminkin hyvin rauhallisella tahdilla toi asioita esille. Ja samaten kompattityyli vaikutti oikein hyvältä. Ja tämä on menossa jo eiltä. Tähän jo? Mutta joo, aivan ihana ylläripylläri. Se täytyy sanoa tähänkin. Minkä todennäköisesti sanoin sitten tulevaisuudessakin FF16 teemaisessa videossa. Toissa päivänä mietin, kun sai selville, että ahaa, Sony on pitämässä konferenssitilaisuuden pleikkari vitoselle. Se on 16. päivä. Hettikinen. 16. FF16. Voisiko siinä olla joku pienen pieni jyvänen ehkä totuutta, että se voisi olla samoihin aikoihin tuodaan traileri esille, koska sitä mukaan, kun on tullut uusi pleikkari, niin on julkaistu uusi Final Fantasy siihen heti niin kuin melkein saman tien mukaan, jos ei jopa julkaisupäivänä. 10 kanssa tapahtui, 13 kanssa, 15, nyt 16. Ja sitten kun se tapahtuikin, niin holy shit, ihanaa. If there's a chance this will save me, Shredder! Joo. Let's just get this over with. How long has this been going on? Weeks? Longer. Feels like an age has gone by. I haven't slept in so long. Okay. Let's get this over with. Mennä. Tämäkin on suht nopea ja lyhyt questline kyllä hoitaa, kun miettii. Tähän täällä on mitta, mutta kun juostaan tuonne. Muutama tyyppi otetaan sieltä täältä välillä hengiltä ja sitten kun se menee sen jättiläisen haastamaan, niin padapum padapim, questi onkin melkein hoidettu. Let's dance! Bullet! Mä täällä... Huh? Mä täällä on muuta. Mitähän hittu? Suojele minua. Kaikelta mahdollisilta muulta, että menee jättiläisen tykö, mutta sehän tuolla. Kukinen boss? Yeah? Don't make a mess of this. Hennen. Kukinen boss? Kilen boss? Toki. Tässä menee hetki. Mä laitan soundboardin päälle. Sillä vaan menee hetken aikaa soundboardilla ladat. Katsotaas. Joo. Kokeiden boss. Kellen boss. Tuoksuu. Let's play. No mennä. Kimppu, kusika limppu, jukottis.
Attack! Eikö se ollutkaan tuo vielä? Ei se varmaan ollut tuo jättiläinen. Aijaa! No. Ei sillä väli. No vaikka. Okei, nyt on kyllä pimiä komeroin perses. Siellä on pimiä. Bläät. Katsotaas miten äijän käy, kun me päästään perille. Oh, come bears! Bouncing here and there everywhere. Hop, inhibit please. Polta sen persi. Karjuki tulee siihen suoraan ettei, vai ettei se ole fiksu. Oh, ah, tää lukos. Onko vanha kun? Jos haluat, voidaan ottaa joko tänään tai vaikka lauantaina tai sit ilmalla huomenna keskenään juttelu tosta trailerista, kun meillä on muutama luokan kaverin kanssa. Peli-ilta aina perjantaisin nykyään. Niin ei heti voi huomenna. Haa, okei. Okay. Voin ottaa ainakin harkintaan tuon. En oo yhtään ihan varma vielä, mitä tota niin... Oliko se perjantai? Joo. Että millä tavalla tota niin... perjantain ajattelen ottaa ja viettää, mitä lähden tekemään tai... Käykö jossakin? En tiedä vielä. Mutta joo, pidetään mielessä. Isku? Head to the light. No se meni kyllä sinne. Giants grow. Voi että se kyllä oli niin siistiä, että mä kyllä tykkäsin. Se oli niin holy fuck. Pitää kyllä parikymmentä kertaa vielä tänään kahtua uudestaan. Vähintään 16 kertaa. Ja siinä sä oot. Siis mä tulin sinun jälkeen. Miten se näin päin meni? Miten tässä näin käy? Ah, siellä se taitaa olla. Okei, kokeiden boss. Häh? Pitikö sulle jutella täällä jotakin? The fuck? Don't make a mess of this. Ennen. Anna mennä Shredder. Sen näköinen kerta oot. Sinne vaan silppuri. All right. I'll go kill this giant. Joo. Unless of course you'd like to make some extra gold. Rahaa. No minullahan ei olekaan sitä kuin vitusti ylimääräistä. No, nah, you do it, man. Fine. Then wait here. This should only take a second. Indeed. Joo, ei mitään. Minute is all you need, eh? Oh, sieltä lähtee. To battle! Oh lord. Oh lord. Lämmin liiku. Yours was a fool. Always trying to scheme his way out of responsibility. Huh? Well, the giants took care of him. Dear Lord, and you took care of the giants. All the bots in the world. Solved at once. Just, eikö melkein yhtäkkiä tuli kolmelta halus helvetisti huomiota. And we'll see about whipping the rest of them into shape. Käynnisti puhelin uusiksi, jos ehkä auttaisi toivottavasti. Nyt mä kyllä missasin ihan täysin, mitä tuo sanoi, mutta eipä se nyt sillä lailla haittaa. Tuolta tuo. Oliko sulla mitään? No eipä oikeasti. Oh jee! Joo, tää on ihan hiton hienon näköinen tämä shrine. Älyttömän brutaali. Harmillista, että se on näinkin pimennossa, mihin pitää kaukaa päästä kulkemaan, jos haluaa tässä käydä. Käytännössä täällä ei tarvitse enää käydä uudestaan, että hyvinkin nopea keikka. Mutta älyttömän siisti näköinen. Ei näytä kyllä auttaneen, kun heti tökkäsi. God damn it. Curved swords.
Ooh. Surkeat. Tämähän nyt menee niin ihan normaalilla 720. On kyllä outoa. Vähän väliä kuulee, että tämä samainen probleema toistuu. Mitä se haluaa tämä tehdä? Hammerback. Hammer of justice. Shardos hammer. Joo, se. Viedään vasareja naulle. Saanko mä tästä matkustaa? En välttämättä, mutta kokeilla. Mihin se on? Tuonne. Can I go? No, can I? No. Tietenkin. No, tämä nyt ei ole sinällään niin pitkä matka, mutta tuntuu hölmöltä, että tämmöisestä ei voi niinku ottaa fast travelia, kun käytännössä tämäkin on ulkona, mutta lasketaan dungeonin sisäpuoleksi, niin it's a thing. Puhelimessa vai liittymässä vai missä? En todellakaan kyllä ymmärrä. Ei mitään kärryä eikä käsitystä. Koska mitä ymmärsin, niin kaikki mahdolliset muut, mitä kahtoo, niin menee ihan ilman mitään ongelmia, mutta nimenomaan sitten täällä. Every time. Interior ceiling, eiks niipä? Joo, se on vähän semmonen, mitä pari kertaa on kritisoinut, että tämän asian olisi voinut toteuttaa vähän fiksummasti, mutta no jaa. Mikä sitä saa äkkiä juostis? Tuolta. Siis ei siinä älyttömän hieno näköinen paikka kyllä edelle. Uniikki vähintäänkin. Pääsenkö mä tästä muuten? Yes. Oisko? Treasure? Eikö ole tämä alla eikä takana? Ei. Goddammit, olisi voinut olla. Noita tuolla. Pitää se käydä kahtomassa nyt, kun tuli mieleen. Could there be treasure? Ei! Mercury lied to me! Justiinsa silloin. Odottelivat siellä nurkan takana. IVP lähti pois. Attack! Charge! Saman tien. Käsky kävi. Kyllähän täällä nyt jossakin joku reitti taisi olla vähän fiksumpi. Oliko se tuo? Ei tainnut olla. No joo, tosta nyt suurin piirtein. Täällä on muutamat alueet sen verran korkealla tahalle laitettu. Ahaa, vissiinkin tuolta olisi jostakin kiertänyt. No jaa. Tahalle laitettu näin korkeaksi. Kun ei tunnu olevan mitään semmoista hirveän loogista reittiä, että miten pääsee tuosta takaisin. Tai sitten... Sitten minä en ole vaan löytänyt sitä, mutta ei kai se, että en minä tiedä. Ihan sama kohta ollaan ulkona. Saattaa olla, että en ole vaan tajunnut jotakin vipua jossakin. Tässä on hissi. Tai joku. Mutta joo. Sittenpä oikeastaan voinkin tämän jälkeen lähteä päätarina vetää sen mä alustan loppuun asti. Speedrun! Sen suurempia ihmettelemättä ylimääräiset romppeet kotia ja let's move. Nimenomaan, juurikin näin. Tää asia, että pääsi pois. Vitsi, mihin asento on Delan. Fashion-kuvaa tuosta ottaa. Here you go. It's my axe. Eiku hämmäräis. What of your mind? Dead. Dead as hell. He did not survive. He died well.
He fought bravely. Ish. But the giant overwhelmed him. Squashed him like a bug. Ah, that is good to hear. Ymaris was a coward and a weakling. His deceitful ways have cost you all greatly. What fate shall we suffer? You'll have to prove yourselves, but I'm willing to give you a chance. A chance? Gullerzo's in charge now. Who? Let's hope he's a Gullerzo. Are you Gullerzo? Who is Gullerzo? Has anyone seen Gullerzo? For the love of God, Gullerzo. Money bet. By hello, gentlemen. No. Survive to see who we are. Völnryd. Totta hitosta. Völnrydelsen. Katsotaas minkälainen se on. On se aika brutaali kun miettii. Ja välillä tykkäsi mennäkin semmosena heavy hitterinä. Koska tämä nimenomaan absorb stamina 50 pointsia. Niin tämä oli joskus Rifte niin kuin fast travelin ensinnä. Ei fast travelin, kun ton niin hevoskärryllä matkustamisen teki, niin tämän kävi ihan aikana hakemassa. Koska eipä tuossa nyt niin hirmuisesti tarvitse tehdä ja pystyy tuon järkyttävän ison jättiläisenkin ottamaan hengiltä kuitenkin suht helposti, kun vähän se exploittaa tai vastaavasti menee kaukaa, snipuuttelee mistä se ei pääse kimppuun. Niin sitten vaihto heavy hitterin ja tämän asseotti käyttö, niin olihan se ihan siisti rundi joskus semmoisella Nordilla. Ja niin, käyväs viemässä romppeita kotiin, mitä ei tarvii mukka. Aldur Skröll, seniilikäär. Oi vittu. Joo. Dragon. Ei, okei. Okay. Outoa tulla kotiekko jo lohikärmin vastassa, niin kuin portaikossa. Mihin me laitettais tuo? Muutamakin asia, mitkä vois laittaa nyt talteen, vaikka tähän ottamaan jotakin. Ebony Blade. Laitetaan tuohon. Nightingale Blade. Laitetaan tuohon. Völnrydelsen. Laitetaan tuohon. Sitten siihen kyllä tarvitsisi jonkun toisen samanpituisen miekan ja sitten joku tomman. Että se on siisti kokonaisuus. Tää ihan semi hyvin on. Tossa on tuo vähän lyhkäsempi mitä tuo. Tai se haittaa. Armut kotiin. Well said. Ai että, olihan tuo hyvä. Olihan tuo hyvä. Oi oi. Oliko mulla muuta? Kääpiön mä pian varalta. No eipä oikeastaan muuta. Aini noitakin vielä jäi, pistetäänpä ylimääräiset tuon. Ja Marioja. Kirjojakin mulla on lisää, mitä mä voin laittaa hyllyyn. Jee! Ai että, tämä se on hieno näky, kun tulee tällä, että ai siinä näkyy, missä kaikkialla, miten paljon ollaan seikkailtu, kun kaikki on muistaakseni skillipukkeja tai sitten jotakin tämmöisiä questiin liittyviä. Ja kaikki otettu talteen. Holy shit. Feels good, yeah. Feels good. Ja lisää saa ja vielä laittaa muutaman kerran. Beware the bitch. No. Oh. Nice. Mikäs se olikaan tämä? Ah niin joo, mä en oo tuota vielä aloittanut tekkiä. Fog Firebeard toi sen, laittoi sen kirjeen meillä tosiaan mukaan, niin sehän tosiaan myöskin kyseinen questline jatkuisi, mutta en mä taida vielä. Sitä kyllä alkaa tekemään. Laitetaanpa joku helvetin hyvä enchant ja annetaan vaikka Karille. Annetaan vaikka, mitä sillä on? Sillä on heavy armoria. Sitten sillä on shield ja one-handed.
eikä käytännössä vaikka blokkia ja... blokkia heavy armori kuulostaa aika hyvältä. Jos se vaikka haluaa sen laittaa käyttöön, riippuu siitä. You're taking us somewhere warm, I trust. Warm, I trust. I will show there some of your... Ettäkö se tulee aina ne samat jutut, niin kyllähän se tulee korvista ulos. Sieltä, noin. Otiko käyttö? Hyvä. We follow them. You follow. Follow Kashits. Mennä questa. Sille on. Main quest, mikä se onkaan? Alduin's Bane, Reach the Elder Scroll at Time Wound. Päästetään melko mähinällä aloittamaan. Täytyy myöntää, pitäisiköhän me jopa ottaa varalta joku tota niin, tikkumukka. Otetaan Yrik Gelders. What did you see? Spooder. Voi sitten heittää kämpän palaamaan, jos hän äkki näkyy. This used to be a nice house. Tuossa on sanaa saa siis. No joo, ei nyt sitten. Melkein. Tulee heti ne vanhat meemit. I think I got it. Ai hotka. Joo. No.